Lupasin videolla 77 palata traumaesimerkin kanssa vielä tähän hyväksymis- ja omistautumisterapeuttiseen viitekehykseen ja HOT4-kenttään. Ja nyt meillä on sitten otsikkona trauma psykologisen joustavuuden nelikentässä. Tämä psykologisen joustavuuden nelikenttähän edustaa tällaista kolmannen aallon uudehkoa käyttäytymisterapeuttista näkökulmaa hyvinvointiin ja antoisaan elämään. Tutkimuksen valossa mielekäs elämähän koostuu mahdollisimman monipuolisista ja pysyvistäkin yhteyksistä myönteisesti palkitsevan tekemisen lähteisiin, eli siihen, että meillä on käytännössä mahdollisuus tehdä ja toimia meidän tärkeinä pitämien asioiden hyväksi. Myönteinen palkitsevuus ei kuitenkaan tarkoita sitä, että tarkoitus olisi tavoitella mahdollisimman suurta tai voimakasta mielihyvää, vaan kyse on itselle tärkeiden elämän sisältöjen tunnistamisesta, niiden lähtökohdista ja niiden hyväksi toimimisesta, eli omien arvojen toteuttamisesta ja tätä kautta syntyvästä mielekkyyden kokemuksesta, joka on myös se meidän hyvinvoinnin suunta. Tässä nelikenttäkuviossa tämä harmaan vaakasuuntaisen nuolen alapuolella oleva osio ja lohkot kuvastavat meidän sisäistä kokemusta. Ja harmaan nuolen yläpuolella olevat lohkot meidän tekoja ja toimintaa ulkoisessa toimintaympäristössä. Miten sitten trauma vaikuttaa edellä mainittuun? Me tiedetään, että ihmisen kokemukseen vaikuttaa koko joukko inhimillisyyden kirjoon liittyviä ominaisuuksia, persoonallisuuden piirteitä, temperamenttia, psykologiaa, genetiikkaa, epigenetiikkaa, neurologiaa, biologiaa ja vaikka mitä. Lisäksi me ollaan joka hetki vuorovaikutuksessa meidän ulkoisen ympäristön kanssa ja meidän kokemus syntyy ja muuntuu tässä sisäisen ja ulkoisen maailman vastavuoroisuudessa, joten onkin hyvin haastavaa ylipäätään saada selville lopulta, onko jokin käyttäytyminen tai toiminta traumaperäistä vai jotain muuta. Tutkimusten valossa tiedetään myös, että traumojen ohjaaman toiminnan ja käyttäytymisen taustalla vaikuttaa yli- tai alivirittynyt hermosto. Me voidaan huomata kuormitusta kehoaistimuksina. Usein arkikielessä puhutaan kehon stressituntemuksista, mutta yhtä lailla traumaan voi liittyä lamaantumista ja kehoaistimusten puuttumista. Trauma kaventaa meidän ajattelua ja tiedonkäsittelyresursseja, kaikkea psyykkistä toimintaa ja ohjaa meidät ikään kuin sellaiseen hätätilaan ja siitä selviytymiseen. Me saatetaan huomata myös kehotuntemuksina tuntuvia toimintayllykkeitä, jotka toimivat reaktiivista tai vetäytyvää toimintaa valmistelevina tuntemuksina. Ihmisellä on luontainen tarve tasapainottaa kaiken aikaa omaa oloa ja pyrkiä eroon epämukavuudesta, etenkin jos se kestää pidempään. Trauman ohjaamassa kokemuksessa meidän käyttäytymisen fokus siirtyykin siihen, että miten me päästään pois siitä, mitä me ei haluta tuntea ja ajatella. Sen sijaan, että meidän huomio olisi mielekkyyttä ja merkityksellisyyttä lisäävässä toiminnassa. Tämä hätätilan tai lamaantumisen seurauksena ihminen herkästi valitsee automaattisesti sellaisia toimintastrategioita, jotka on helposti saatavilla ja jotka helpottaa nopeasti sitä pahaa oloa. Tällaisia helposti saatavilla olevia helpotuksia voi olla esimerkiksi kaikenlaiset päihteet, myös niin sanotut kompulsiiviset päihteet, kuten erilaiset käyttäytymismallit, jotka ei perustu enää vapaaehtoiseen valintaan, vaan sellaiseen neurobiologian pakottamaan tarpeeseen.
Nopeita helpotuksia voi tarjota myös kaiken potentiaalisestikin epämukavan välttely, kaikenlainen toiminta, joka tarjoaa nopeita sisäisiä palkkioita, mutta ei pitkällä aikavälillä lisää meidän hyvinvointia, vaan toteutuessaan usein, joita toteutettaessa usein kehittyy oppimisen kautta lisää riippuvuuksia ja ahdistusta. Me ihmiset ollaan tosi kekseliäitä näissä keinoissa, etenkin silloin kun meillä on hätä. Kuitenkin pidemmällä aikavälillä nopean mielihyvän tavoittelu usein voi johtaa myös erilaisiin hyvinvointia ja voimavaroja heikentäviin olosuhteisiin, joista irti pääseminen sitten traumasta eheytymisen lisäksi on oma polkunsa. Usein traumoihin liittyy juuri näitä edellä kuvattuja toimintoja ja me jäädään herkästi, kuten täällä HOT-puolella on asiaa sanoitettu, jäädään helposti kaivamaan kuoppaa itsellemme ja sen sijaan, että pääsisimme sieltä ylös. Yksi traumainformoidun toiminnan ja käyttäytymisen keskeinen arvo on se, että me ei pyritä koskaan tulkitsemaan esimerkiksi muiden ihmisten ulkoisen käyttäytymisen perusteella toisen motiiveja tai tarkoitusperiä, koska näitä ei voi päätellä ulkoisen toiminnan perusteella. Myötätuntoisena näkökulmana haluan myös nostaa esiin sen, että ihminen tekee aina parhaansa niissä olosuhteissa, jotka kulloinkin on käytettävissä, vaikka se itse toiminta ja käyttäytyminen ei sitten täyttäiskään meidän omia tai muiden odotuksia ja standardeja. Ihmisen toiminnalla on näin aina tavallaan hyvä tarkoitusperä silloinkin, kun se keino ja ulkoinen toiminta ei ole esimerkiksi eettisestikään kestävää, saati kenenkään hyvinvointia lisäävää. Jos traumat organisaation näkökulmasta kiinnostavat, niin videoilla 32 ja 29 on käsitelty traumoja organisaation kulttuurisena ilmentymänä, mistä tunnistaa traumojen ohjauksen organisaatiossa sekä sitä, minkälainen toiminta ylipäätään työyhteisössä voi traumatisoida. Kiitoksia.